näitä maalauksia ei ollut ihan niin paljon, mitä mä ajattelin. Näitä uusia. Ja me nyt ollaan vähän soft spoken kanssa. Mutta mä nyt näen nää. Elikkä tästä on aika kauan, kun mä oon tän maalannut. Ehkä jopa vuosi. No ei ehkä niin kauan. Mut kun tää on ollut mun äitillä tosi pitkään, niin mä en oo mun mielestä näyttänyt tätä siellä mun viime videolla. Mut tässä on tulppaaneja, ruusuja, kukkamaljakko. Ja seuraavassa me voitais taas tehdä silleen, että sulle on silmät. Ja mä kuvailen sen maalauksen. Ja sitten maalaat sun mielessä, miltä se näyttää. Ja sitten sä voit avata silmät, kun mä sanon. Okei? Okei, nyt pistä silmät kiinni. Okei. Silmät kiinni. Eli tää on semmonen paint by numbers maalaus. Elikkä tehkää paljon yksityiskohtia siihen. Elikkä tää on nyt tämmönen niin kuin rantakaupunkimaisema. Mä veikkaisin, että on ehkä jostain Turkista tai jostain. Tosi värikkäitä taloja. Sitten siinä on merta. Sitten siinä on vähän rantaa ja siinä on ranta tuolla ja sitten täällä on niin kuin vuoristo. Mut se ei ole niin kuin isossa osassa. Se on niin kuin täällä tämmönen yksi iso vuori. Ja sitten täällä on vähän tämmönen auringonlaskun taivas. Oranssia, keltaista, vähän sinistä, harmaata. Täällä on vähän tämmöstä kuvioitua porrakkaa. Tosi yksityiskohtainen. Pari lintua täällä meren lähellä. Aurinkovarjoja. Tässä on ehkä parhaiten, miten mä osaan selittää tän, joten nyt voit avata silmät. Ai niin, tuolla on veneitäkin. Tää on mun mielestä aivan ihana. Mutta tää on semmonen paint by numbers. Mä ostin tän vissiin Kärkkäiseltä. Ja tässä kesti ehkä pari viikkoa. Mutta tää on kyllä ihana. Tää lopputulos. Ja varsinkin kun kaukaa kattoo. Okei. Nyt sä voit tehdä sen saman, jos sä haluat. Tai jos sä haluat vaan katsoa, niin kato vaan. Mutta voit pistää nyt silmät kiinni kanssa. Okei, nyt silmät kiinni. No niin. Tässä on sitten mun oma tekemä. Elikkä tässä on niin kuin tämmönen, ajattele vaikka miltä näyttää Havain rannat. Niin tässä on niin kuin näitä palmupuita. Sitten on tämmönen aallokko, rantaa. Ja sitten tää kuva on vähän niin kuin otettu niin kuin luolan sisältä, että tässä sivuilla näkyy ne luolan reunat. Tää on vähän niinku joskus, jos jossain on semmonen Windowsin kone, niin mikä siinä joskus saattaa olla siinä alkunäytöllä. Sen tapainen. Okei, sä voit nyt avata silmät. Tässä on tää. Mä tykkään tästä tosi paljon. Mä tykkään näistä varjostuksista tässä kalliossa. Nyt tulee seuraava. Voit taas pistää silmät kiinni, jos sä haluat. Okei. Sitten tässä on vähän niinku samaa semmoista turkkilaista vibaa. Tässä on niinku sivussa on tämmöstä niinku taloa. Se on vähän tämmönen sinertävä ja tää ovi on tämmönen sinertävä. Sitten taas näkyy vähän niinku kasvillisuutta tässä talon ympärillä. Tämmösiä köynnöksiä.
Sitten siinä on niinku meri ja taivas ja pikkunen vuoristo kaukana. Ja sitten tästä talosta lähtee tämmönen niinku laattalattia ulos, jossa on kans sit semmonen parvekeosuus tai semmonen tämmösiä niinku tämmönen aita. Ja tää värimaailma on vähän tämmöstä niinku sinertävä, nude, vihreä. Ja sä voit nyt avata silmät. Tämmönen. Sitten seuraava. Pistää silmät kiinni taas, jos haluat. Ehkä nyt me ollaan sitten vähän tämmössä japanilaisemmassa tai niinku vesiputouksessa. Tässä on niinku pelkkää niinku valkoista ja sinistä tää vesiputous. Ja sitten täällä on tämmönen niinku pinkki, valkoinen kirsikkapuu täällä sivulla. Tätä ei voi paremminkaan oikein selostaa, joten nyt jos osaa sanoa sen kuvan, niin voitte nyt avata silmät. Vesiputous ja kirsikkapuu. Seuraava. Tässä on sitten vähän semmoinen samanlainen kallio, että se kuva on vähän niin kuin otettu sieltä sisältä päin, mutta tässä on vaan vettä ja sitten tuolla kaukana on niin kuin kallioita tai vuoria ja sitten tässä taivaalla on niin kuin pilviä, poutainen sää. Jos te pistitte silmät kiinni, niin te voitte nyt taas avata ne. Mulla on tässä vielä 2 taulua, mutta siis mä haluaisin kertoa, että mä maalasin kokkeraspanieelin, koska mun puolaäitillä on semmonen, niin kuin mun on ihanin. Ja siis mä niin toivoisin, että mä olisin voinut ottaa tämän tähän videoon, mutta se on siellä sen talossa, eikä täällä. Joten mä en valitettavasti näyttää sitä, mutta oikeesti se on ehkä paras maalaus, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja mä oon oikeesti niin ylpeä. Mä voin ehkä pistää siitä jonkun jutun TikTokiin. Joten mikä seuraamaan Isla on 2. Seuraava maalaus. Tää on ehkä semmonen maalaus. Tää oli semmonen niinku kokeilumaalaus. Että osaisinko mä viirtää taloja. Ja selkeästikään en osaa. Niin mä tein tähän niinku piirustukset. Mä niinku piirsin tähän eka ja sitten mä maalasin päälle. Ja se piirustus oli ihan hyvä. Mut sit kun mä alkoin maalaa sitä, niin tää vaan meni pilalle. Tässä on niinku vähän kaiken värisiä ja näköisiä taloja. Sitten on vähän metsää ja kuuja. Tämmöstä maata. Mutta nämä talot on ihan niinku wonky, tämmösiä niinku epämuotoisia. Mutta ekaksi yritykseksi ehkä ihan hyvä. Ja sitten vielä viimeinen. Mä en oo ihan varma, että näyttiinkö mä tätä, mutta mun mielestä mä en näyttänyt tätä. Tää on oikeasti niin ihana. Mä pidin tosi pitkän tauon maalaamisesta. Sen takia mulla ei ole nyt ihan hirveästi nyt tän näytettävissä. Mutta sitten kun mä alkoin maalaamaan, niin tää oli se eka asia, mitä mä maalasin sen mun pitkän tauon jälkeen. Ja mä kans oon vienyt 2 maalausta mun mummulaan. Yhden sille mun puolaitille.
Joten mä oon kyllä maalannut enemmänkin, mutta mä oon vaan antanut niitä muille. Mutta täällä on vuoristo, niitty, joku tämmönen puro. Ja sitten ihana peura, söpö peura. Mutta tässä oli maalaukset, mitä mä nyt näytin teille. Ja jos teillä on jotain semmosia maalauksia, mitä te haluaisitte, että mä maalaan. Tää on ihan hirveä tää valaistus, sori. Jos teillä on mitään, mitä te haluaisitte, että mä maalaan, niin te voitte totta kai pistää mulle ehdotuksia kommentteihin. Ja joo, kertokaa mikä oli teille pari maalaus. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!